Sé que no, Ray. Baby in yellow. Kuinka moni muistaa pelin Tell me, tell me, tell me, night one. Tää tosiaan on päivittynyt. Ja hello, mä oon Pakpa. Ja niinku näette, täällä on spooky Halloween. Näyttää muuten ihan samalta. Hello, olet yhtä pelottavan näköinen kuin ennenkin. I don't like you, baby. Mutta se on joku kori. Ja sen saa auki. Oh. Okei, se on lukossa. Lukossa. Eikö mä pääsen naapureille kylään? Paketteja. Mä en luottaisi. Siis mua triggeröi, kun postelioni välillä jättää näin postit. Mua triggeröi se aivan sikana. Okei. Okay. Bye bye, baby. Kukaan ei kaipaa sua. Minä lähden pois. Coming soon. Joulukuussa. Mitä ikinä meinaakaan. Mä toi mieleen jokut kauhutarinat, joita mä oon lukenut, mun enää kutittaa. Mut joo, baby! Haluuks tota koittaa tota... Mikä tää on? Okei! Ui! Aika pelottavan näköinen. Entäs mä tiputan tän tänne? Niinku... Höblä? Anteeksi, mitä? Okei. Okay. Älä mainita mua, baby! Mä heitän koreja. Säkin naurat! Aava! Sinäkin nauroit siitä. Mitä mä heitän tässä pelissä? Ai näin! Oho, kato se meni napakympi. Älä itke, riivattu demoni. Mä haluan heittää sua korin. Oh my god! Napakympi! Okei! Okay. I like you! Sä oot pelottavampi kuin koskaan ne... Mikä toi on? Menepä sinne. Why this? Free soul? Okei, sä oot räpännyt jotain sieluja ja mä just pelastin yhden. Pois tieltä, mikä tämä on? Älä itke, hys. Mennään karkki vai kepposkierrokseen, Näinkö mä oikein, katsokaa se silmiä. Sen silmissä näkyy äsken jotain demonista. Mä näin äsken vahingossa jotain hyvin demonista. Hyi! Se ei oo demonista. Sulla on vain yksi tehtävä, karkki vai kepponen. Oi! Hei baby, toi ei oo sun tehtävä. Tue pois sieltä. Hei, mayday, mayday tyypit. Baby on jumi. Hello. Aitan saa au... Mitä? Täällä. Kaksi kautta. Mami. Kuuliks sä ton äänen, baby? Älä itke, sä menet kylpyyn. Se on niinku kylpy. Oh my god. Hei, sun piti mennä siellä pönttöön. Bye bye! Oh my god. Okei, sorry. Mä en vaan voi sen pitää. Oh my god. Toi on paras, kun se plätsäätään sieltä. Älä nyt jaksa itkeä. Hei baby! Muistaaks viimeksi, kun me oltiin, tai mä olin täällä, mä oon kolmatta kertaa vahtimassa tätä kauhukakaraa. Viimeksi olet tosin tyttö. Mut tota, mä laitan sut jo ekallakin kerralla uuniin. Se uuni tuli päälle. Sekin naurai! Oh my god. 1, 2, 3, oh my god. Mut joo tota, otappa nyt siitä se. Okei, okay. Baby. Tiedäks mitä? Sä haiset. Joten, sä meet kylpyyn. Päippä, oho. I'm so sorry for that. Se oli väärä klikkaus. Menepä nyt sinne ja peseydy. Peseydy sinä, tuhnu. Okei, tuhnua ei, no niin. Tuhnua ei nähtävästi tota peseyty. Entäs mä laitan tätä vaipan tänne? Voitko nähdä häpeen? Okei, okay. Nothing gonna happen. No niin, baby. Sinä senkin ryikku pylly. Pylly ryikku olet sinä senkin pieni käkiäinen. Ja nyt sitten viedään sut kehtoon. Mä haluaisin tietää, miten noi ovet saa auki. Hei, tää on kiinni. Tää on kiinni. Mitä siellä on? Kerro mulle, mitä siellä on. Sinä senkin riivattu käkiäinen. Okei, okay, good nighty nighty. Ja minä menen nyt katsomaan. Mä menen katsoa sitten sohvalla TV:tä. Bye bye. Ja mä menen ilmeisesti nukkumaan. Hyvä lapsenvahti.
Tai mä luulin nukkuvani. Miksi mä tänne menin? Mikä? Kot? Sinä senkin kakiainen. Tiiäks muuten mikä hauskaa? Sä naurat mulle noin. No. Kumpi nauraa nyt sitten? Sinä senkin tuhun. Hei, sä et saa nauraa. Tää on mun hauska leikki, ei sun. Nyt sä voit mennä nukkumaan hyvillä mielin. Pysy siellä. Hei. Good night tonight. Tää on yö 2. Baby. Oh, avain. Miks sä oot siellä? Oi. Hetkonen, mikä tää on? Oh my god, mä säikähdin, mut mikä tää on? Snow. Eli toisin sanoen, mä en oo ensimmäinen enkä viimeinen lastenhoitaja, joka tätä lasta hoitaa täällä. Et niinku toi kirottu pikkuinen baby. Miksi otit sun kurpitsan pois päästä? Laita se päähän takaisin, nyt on Halloween! Joo, pitää ruoho! Mä säikähdin. Oha, ovi on lukossa. Hei, baby! Au! Sinä senkin kakiainen. Sitten tuti. Oh my god, mitä mä taas säikähdin? Siis, mikä toi oli mun säikähdys? Mikä toi mun säikähdys oli? Mä en tiedä, mitä mä säikähdin. Hello! Ovi on auki. Täällä! Odelali! Siinä on talismani, siinä on kirja ja siinä on vaippa. No niin, vaippapää, mihin mä jätin sut? Sinne. Take it, love it, hate it. Oh! Mitä mä taas säikäädin? Tuo joku kasvot, hyi kamala. Baby, did you see that? Pysy siinä. No täällä on sitten juna. Siellä yhdessä huoneessa on junarata. Täällä. Tääkin aukes. Wow. Entä jos mä laitan näitä oikein monta tohon? Lisää. Okei, pakko sanoa, että mun junaletka näyttää semi-psykedeelliseltä, varsinkin kun ne kiemurtelee tossa noin silleen. Mut mitäs muuta täällä on? Balloon. Doktor? Iu, nää on voodoo-doktoreita. Iu, missä mä otin niitä 2? Minkä pois? Tule tänne, mä spavnasin just jotain pelottavia voodoo-doktoreita täällä. Ota myös tällainen sinne. Laitoinko mä sut mukaan noin nätisti siihen? Noin. Mä taisin boksauttaa äsken pallon. I'm so sorry. Mut hei, sulla on kivat halloweenit siellä. Good night. Minä menen nytten chill auttamaan ja nukkumaan. Good night. Oi, mikä urakka. Mä jo ajattelin, että se olisi liian helppoa, että mä saisin mennä vaan kattoo TV:tä rauhassa. Baby. Se on taas lukos. Mitä? No niin, älä itke. Hyvää yötä. Sulla ei oo mitään ongelmia. No teleporttaa sitten alas, jos sä haluut ruokaa. Aha. Ei niinku yhtään kriipimpää ja silleen. Feed the baby you monster, okei. No ensinnäkin peli... Miss mä nyt... Mitä nämä lonkeroiset on? No, kumpi tässä on hirviö, minä vai hän? Mä olen sitä mieltä, että hän, sinä sekin monster. Voitko laittaa se kurpitsa pääsee näytet paljon paremmalta? Mä haluan katsoa sun pelottavaa naamaa. Entäs mä heitän sut tonne? Okei. Mä en voi heittää sua sun lonkeroisiin, mä en voi heittää sua minnekään. Mä voin heittää sut vain vessapönttöön ja todeta, että tää rupeaa oikeesti näyttää mulle jotain psykedeellisiä vauvan unia pian. Ja mä näytän... No, pakko kyllä sanoa, että mä en tiedä johtuuko ne psykedeelliset unet siitä, että mä laitan... Oh my god, baby! Mä sain melkein sydänkohtauksen äsken, mun pitää talismaani löytää. No niin. Baby, mä tuun manaamaan sut. Tää on Halloween, joo, mutta... Sinä senkin peru. Mä unohdin muuten, että täällä on tämä. Mitä kaikkea tää... Oho, hetkonen. Ei se on niinku sork... Ei kuka... Mikä?
Mut mikä se yksi soi, mikä täällä? Ah, tämä. Mikä sä oot? Okei, tää on joku kirottu väline. Baby, mä näin mun mielestä sun silmissä. Oh, kattokaa noita silmiä tuolla. Entäs mä annan sut babylle? Heddaan, kullet horsbrot. Okei, toi niinku kuvailee jotain pirua. Kohke? Okei, mä ilmeisesti kuolin just äsken. Piru. Minä en halua viedä sua sänkyyn. Entäs mä teen niinku vaan silleen niinku se hattala vistaa, bye bye! Ja sit mä menen niinku kattoon TV:tä et chillaamaan. Okei, mä en voi. Kaipa mun pitää sit ottaa sut sisälle. Vaikka mä en ois halunnut. Oh my god! Älä säikyttele mua koko aikaa! Oh, mä saan vaan kylmät väreet. Okei. Eli sä leijuit sinne huoneeseen. Oh, nice is that. Siellä on portaat. Okei, eli hyvää yötä. Eli mulle tapahtui siis sama, mikä kaikille lastenhoitajille ennen mua. Uusia areenoja, hirviöitä ja säikkyjä, ulkonäköä ja... Hirviöitä! Tuo takana on oikeasti hirviö! Tuleeko tästä semmoinen välttely-hyshyttelypeli vai mitä? No se selviää joulukuus. Muistakaa painaa mati-mati, laittaa tilastaa kelloa päälle. Ja oikein kivaa Halloweenia ja tältä reissais. Bye.